Se on pallas! No niin! Meikäläinen kyllä tietää, mihin tää lopulta menee. Ei olepa mullakaan, kun kaikki ympärillä vaikenee. Netelemään kaikesta paitsi oikeutta naruista sua. Elämä kinkkupizzalla ja tarpeesta onnistuu, mut kaikki menee mieleen taas. Kaikki tulee mieleen taas. Kaikki menee mieleen taas. Kaikki tulee mieleen taas. Kaikki menee mieleen taas. Kaikki tulee mieleen taas. Kaikki menee mieleen taas. Kaikki tulee mieleen. Cool! Pääsi Antero punomaan pallasta. Minkähän kokoinen se oikein on? No ei voi vielä sanoa. Oha se vittu. Se on 30 pallo. Se koukko on vitu hyvin suussa, mutta varmaan lähtee vielä. Ei. Koukkukin menee hajalle saatana kohta. Ota toisella. Oota, nyt menee tää koukku. Ihan uudestaan irti. Nyt se sai sitä irti. Pitääkö tulla auttaa? Ei tarvitse. Lähdetään mä tästä. Kaikki menee pieleen taas. Kaikki menee pieleen taas. Kaikki menee pieleen taas. Kaikki tulee mieleen taas. Mahtavaa jätkät, vittu! No siinä se kymppi meni. Siinä se kymppi meni nyt.